Luottoa elämään. Euroloan.fi. No, se olisi taas Pörssi-TVn aika ja ensimmäistä kertaa monikameratuotantona. Otetaan Jussi Paasin kanssa tässä saman tien kiinni Ilveksestä. Pade, pakko kysyä, mitä sä oot ollut mieltä tästä lauantain jälkeisestä keskustelusta aiheesta kurinpito? Jos meillä on aikaa puoli tuntia tai 35 minuuttia tai 40 minuuttia, se ei ehkä riitä siihen. Se on mennyt niin pahasti vihkoon kurinpito, siis tämän yhden ainoan pelin perusteella. Siis siihen asti kaikki meni ihan putkeen, lähes putkeen. Kaukalossa ja kaukalon ulkopuolella, mutta se, että annetaan päähän kohdistuneesta taklauksesta, joka Sampo Liuserve, eli kurinpitäjän toimesta niin kuin lueteltiin, listattiin tahalliseksi ja selkeästi niin kuin päähän tarkoituksella kohdistetuksi taklauksiksi. Jos siitä saa kahden pelin kiellon, niin minkälaisen signaalin se antaa? Ei tarvitse varmaan vastata. Ei nyt mitään 41 pelin Raffi Torres-tuomio tässä odoteltu, mutta se signaali vaan siitä, että se on pahinta, mitä voi pelaajalle tehdä kaukalossa, että rikkoo toista päähän ja vie tarkoituksella. Ja sitten oli tämä toinen case Flink. Mutta Flinkistä meidän piti puhuakin. Niin, Flinkistä piti puhua ja puhutaan Ilveksestä yleensäkin. Miten sä näkisit, että Markku Flink viime kauden 0+8 tehojen jälkeen nyt jo 9 pinnaa kasassa, niin on ottanut sen nextin levelin tavallaan uuteen suuntaan viime kaudesta? No siihen on ihan selkeä selitys. Se on löytänyt itselleen niin kuin kodin. Saipas täytti ruutunsa niin kuin vähän pienemmässä roolissa, eikä ihan vähänkään pienemmässä roolissa. Ja Saipan pelityylihän on, ei nyt ihan päinvastainen, mutta melkein kuin Ilveksen. Eli pelataan niin kuin voimakkaasti, kun saadaan kiekko, niin saman tien lähdetään pystyyn. Nopeat pystysuunnan lätkää ei hidastella juuri missään paikoissa, tällään karikoidusti. No, nyt se on Ilveksessä. Jos on lupaa vähän hakea uudestaan vauhtia, syöttää enemmän, eikä tarvitse suoraan lähteä ruiskiin pystysuuntaan, joskin Ilves on kyllä tällä kaudella jonkun verran suoraviivaistanut omaa peliä. Ja sekin varmaan sopii Flinkille. Mä soitin sille, siis Flinkille pari viikkoa, sitten juteltiin nyt haastatteluun varten, niin se itsekin sen alleviivasi kyllä, että tämä sopii hänelle ihan loistavasti. Että tykkää syöttää, tykkää pysyä kiekossa enemmän kuin mitä Saipassa niin kuin sai pysyä. Että se täytyy aina laittaa kärkimiehelle nopeasti ja suuntaan ylöspäin. Niin varmaan se on aika yksinkertaisesti. Sen ja Tuokkolan valmentaja Tuomas Tuokkolan fiilikset, kemiat on vaan kohdannut, että tulee luottoa, niin siinä on tulos. Mies on niin kuin ykkössentteri. Hyvä. Kuunnelta Ilveksen ykkössentteri ja saman tien sitten itseään. No, Markku Flink oli back-to-back-pelit IFK vastaan. Mitä mieltä sä oot tämmöistä tuplapeleistä? Kyllä näissä ihan hyvä tunnelma aina tulee, että varsinkin jos ekassa pelissä sattuu ja tapahtuu, niin kyllä se aina se toinenkin peli siinä tulee ihan mielenkiintoista. Millainen tämä ottelu tänään täällä Helsingissä oli? Se oli erittäin tiukka, että erittäin nopea temponen ja paikkoja oli molemmilla ja IFK oli vaan tänään tehokkaampi. Oot seurannut yhtä tätä kurinpitokeskustelua, mitä on lauantaiottelun jälkeen käyty? En ole seurannut. Sun oma aukkausi on ollut kans ihan mallikas, mutta pistää enemmän jo kuin viime kaudella, niin mitä mieltä omista otteista? Kyllä ne on parantanut tuosta viime kaudesta selvästi, että on saanut itseluottamusta ja liikettä paremmaksi, että sitä kautta ja vastuuta on tullut, niin kyllä se auttaa. Eli muuta Tampereelle on ollut ihan onnistunut? Kyllä on ollut. Mitä mieltä sä olet Ilveksen otteesta noin ylipäätään muutenkin? Erittäin hyvä joukkue meillä, että hyvää liikettä on ja jaksetaan pelata koko peli, kunhan ei vaan tehdä sitten tyhmiä virheitä, että tätä ennen just ollut tosi hyviä pelejä, että ollaan pelattu 60 minuuttia hyvin, että pitää vaan jatkaa sillä linjalla. Mitä mieltä sä tulet oman ketjun otteesta? Olen tyytyväinen, että aina tietenkin voi parantaa, että tehokkuutta varsinkin, että oli taas paikkoja, mistä olisi voinut tehdä maalin, mutta ihan tyytyväinen. Näin siis Markku Flink. Flink tuossa sanoi, että ei ollut kiinnittänyt huomioon ollenkaan tähän keskusteluun lauantain pelin jälkeen, ja ehkä ihan hyvä näin. Fokus pysyy kaukalossa ja se näkyy paperillakin. Tulosta on tullut. Miten sä näkisit ton ketjun nyt, kun sitä Bayerista lähti pois ja siinä on Vihko ja Kantola teki comebackin Ilvekseen, niin onko se yhden tekevä oikeastaan Flinkin kannalta, että kuka siinä toisella edellä pelaa? Ei tietenkään ihan yhden tekevä aina, mutta näin, onko Kantola sopiva rouhia tyyppikin siihen? Niin, no tää on varmaan se isoin kysymys nyt se Ilveksen ykkösen kohdalla, kun Sami Sandel on koko kauden poissa loukkaantumisen takia. Niin Sandelhan oli se pelaaja, joka teki muutaman viime kaudellakin jo ketjukavereistaan parempia, ja nyt Flink oli se, jota niin kuin Sandel pelaamisellaan ja neuvoillaan ja muulla repi nosti ylöspäin.
ja niiden kemiat kohtasi ihan mainiosti. Kantola on sitten taas ihan toisen tyyppinen pelaaja, joka siihen nyt tulee. No Vihko on ollut alkukauden ihan mainio, jopa yksi Flinkinoilla niin kuin koko liigan positiivisimpia yllättäjiä. Plus miinus lukema oli ihan käsittämätön, tai ei ollut. Ei ollut ilmeisesti varmaan kertaakaan soinut omissa johonkin tiettyyn pelimäärään mennessä, mitä mä nyt muistan. Mutta niin, se, että kun Sandelin tasoinen pelimies putoaa siitä pois, niin onhan se aika vaikea täyttää. Sitten pitää vähän muokkaa niin kuin uudestaan se ketjun pelaaminen tai se, että miten pelataan. Koska Sandeli ei vaan voi sellaisenaan korvata. Mutta en tiedä, se Vihko kun vetää hyvää kautta ja Flinkki, niin sitten ehkä niin kuin Kantolaan kohdistuu isompi huomio. Et aika vaisu alkukausi Bluesissa, ei päässyt pelaamaan ihan sillä Kantolan pelillä, mitä niinku aikaisemmat kaudet on tuonut tulosta. Et varmaan se ehkä ratkaisee tuon ketjun pelaamista eniten nyt, miten se Kantolan peli kulkee. Voisitko nähdä tämän nyt niin, että kun Sandel pystyy aukkauden aikana jeesaamaan Flinkkiä ja ehkä Vihkoakin menemään seuraavalle levelille tuossa omassa pelaamisessa, että vaikka Sandel on nyt pois, niin nämä kaksi kaverista pystyisi taas nostaa Kantolan siihen mukaan, kun startti on ollut näinkin hyvä. Joo, sen kun tietäisi, niin istuisin varmaan Ilveksen penkin takana, mutta Sandelin korvaaminen on vaikeaa, nyt sitä liikaa lähdettäisiin toistelemaan, mutta täytyy toivoa IPAn kannalta, että Kantola syttyy siihen samaan hehkuun, missä nämä kaksi muut kaveri on tällä kaudella ollut, että onhan siinä, se Kantola on mielenkiintoinen pelaaja, erittäin potentiaalinen, just niin kuin vahva maali edustoilla ja tekee sitä hommaa niin kuin todella korkealla tasolla tähän liigaan. Mutta kyllä se ketju vie kaipaa semmoisen, no kuka sitten ottaa sitä Sandelin rooli? Kuka suojaa kiekkoa samalla tavalla? Kuka on semmoinen, joka niin kuin Flinkkikin sanoi, että jakaa pieniä tipsejä koko ajan niin treeneissä, peleissä ja auttaa toisten pelaamista, niin nähtäväksi jää. Sä puhutkin tuosta, että Vihko on ollut mainio alkukauden aikana, niin ketä muita sä nostaisit esiin? Ne, ketkä katsoi Pörssi TV-vinkkejä tuossa ennen toka jakso alkuun, nostettiin Fagerudin ja Toivosta. Mutta ketä muita sä näkisit, että siellä on niin ollut hyviä, koska Ilves on pelannut hyvin aika lailla koko alkukauden. Niin, mutta kyllä se noihin, niin kun, mä vihan sanaa kulminoituu, mutta nyt se tuli mieleen. Siis se on noi tietyt yksilöt, jotka on pelannut täysin yli odotusten. Siis Flink ei itsekään odottanut, että se pelaisi ykkösessä, vaan se tuli IPAan pelaamaan niin selkeästi pienemmässä roolissa. Et nää plus Toivonen, mutta sitten ehkä se Ilveksen koko joukkueen osalta, niin ainakin se, mitä on nähnyt muutaman pelin, niin huomaa, että kun ne on pikkasen, edes piirun verran niin kuin suoraviivaistanut peli ja tekee siitä vähän sellaista, niin kuin Flinkkikin sanoi, että saa tarvittaessa vähän välillä pakittaa tai ottaa vauhtia, mutta se on kuitenkin riittävän suoraviivasta, niin ehkä siitä löytyy sellainen joku hyvä tasapaino sille Ilveksen pelaamiselle, mitä ollaan viime kausilla nähty, kun siinä on pieni napsu laitettu sitä pieni muru Saipaa tai jotain muuta, että se menee vähän nopeammin suoraviivaiseen muottiin, jos tarvii, niin sitten se vaan tuottaa tulosta, että se vaan istuu tuommoisen. Onhan Tyrväinen esimerkiksi ollut yksi, joka nyt heti tulee mieleen, että osasi odottaa tietyllä tavalla vahvaa kautta, mutta sehän on niin kuin toinen joka paikan höyläinen, rankkarispesialisti ja myllyttäjä ja taklaaja ja kaikkea muuta. Ei mene siihen uusimpaan kuripitokeissiin nyt, siitä puhutaan myöhemmin sitten. Mutta sä lähtisit edelleen näitä samoja herroja suosittelemaan liigapörssin joukkueessa, ketä tipseissä olit esiin. Niin, jos oikein niin kuin lähtee rohkeet heittämään, niin jos IPAn hyvä kausi jatkuu, niin jos Kantola pysyy ykkösessä, niin kyllähän Kantolan pelit niin kuin paranee. Et yksilönä sen voi varmaan pikku riskillä heittää tuosta. Nyt en muista hintaa kyllä lonkalta, mutta se on ehkä kokeilemisen arvo. Niin. Käykäähän kokeilemassa osoitteessa liigapörssi.fi, niin siellä voi ottaa sen riski siihen Kantolaankin.